Moi. Mulle on tullut eBaystä muutama petsi. Tuli tää valaistus, mutta valaistuskohdassa on ne petsit, mitä sieltä tuli. Mutta sain tän pupun. Nyt tän, mikä tässä on, tää juontaja. Niin mä sain sen pupun Pet Shopsilta. Mut nyt mä näytän ne petsit, mitä mä sain. Tämmönen kissa. Tämmönen kissa. Tämmönen mäykkä. Ja tämmönen mäykkä. Ja sitten siinä tuli kaupan päälle tää Taru-sormusten herrasta sormus. Tässä ei nyt näy näitä merkkejä kunnolla, kun on näin huono valaistus. Ja sit tässä tuli tietenkin tää ketju mukana kanssa. Et niinku eBaystä tuli tämä. Ja pahus. Nää. Joo. Heippa. Ai niin, mä annoin Pet Shopsille yhden mursun. Ja Ashley Pet Shop ja Nicolette sai multa kans yhdet petsit. Moikka!